Samu ja Joona täällä, terve. Pariti lämpösäri. Oho. Ay, sip on my neck, I'm feeling like a blizzard. Ain't nobody in my spot, cause I got it reserved. All I know is getting money, then I hit the reverb. Joo, lähdetään kotiin. Joo, tehdään sitten silleen, että Oskari luona sitten editoijaa tämän videon. Anyway, ihan sama. Mä teen yhden. Montako settiä näin? 2. Montako toista? Ainakin 7 tulee. In the bag, every day a new purse. Ay, I don't get in my feelings, I just get in my bag. Ay, call that sneaker tag. What you think you bad? Let them think that. Till I pull up, then it's a wrap. I am where it's at. You should know I got it in the bag. Ai Tää sitten. häkkiykköä tehdä. Jotkut menee sekaisin, kun sanoo häkki. Niin. Tyypit sanoo hakki. Menneekö? Joo, mä sanoin fysioterapeutille, että no mä tykkään häkkikyykkyä tehdä. Sitten se, että mikä? Sitten se vaan, hakki. Kun mä kävin silloin talvella sillä selkälääkärillä sen välilevyn takia, niin sitten se kysyi, että käytiin sisälle, että joo, kysy kaikki, että paljonko maveetat? Sitten en maveeta. Sitten se oli, että mä suosittelen sulle ylätalia, kun sulla on se selkävaiva. Sitten paljon sä teet sitä? 100-sella. Se oli vaan, että no joo, ihan kohtalainen. Voisi olla vähän enemmänkin. Kuminauhalla, koska meillä on niin paskat polovet. Oikeesti me ollaan vaan vitun heikkoja. Mä teen 2. Mä voisin itekin tehdä sitten 2. Tämä on hyvin lämmitellä. Oho. Verke miehen toisessa taskussa on puhelin ja toisessa on kotiavaimet, juomapullo. Se menee sille, että oikeassa taskussa on puhelin ja vasemmassa. Mulla on toisinpäin, kun mä oon vasenkätinen. Paljon mä laitettu? Häh? Paljon laitettu. Mä teen ne liiellä levy. Monta tulee? No en tiedä, varmaan 3. Mä yritän paljon. Saattaa jäädä pohjoja sitten. Eikä jää. Jos jää, niin ihan... Mä otan ylös. Elä aut. Aha. Yeah, I gotta keep it trendy on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole. Got a couple carrots from my neck. Self-respect when you out of line, you put yourself in check. They don't hear me, they don't hear me though. Cycles going round and round and round like the merry-go. Stand for truth or fall for any old scenario. That's why I keep my circle smaller than a Cheerio. Cause it's the company you keep. Stay woke. Tätä on hyvä tehdä silleen näin, että tälleen kantapäät yhdessä. Ite en kyllä pysty tekemään noin yhdessä. Alkaa polovin käymään. Ja mulla ei nyt silleen. Mullakin. Mäpä teen. En auta. Please don't get caught slick. End up showing what you read. No ois sulla kyllä tullut vielä. Monta siinä oli? En mä laskenut. En mäkin. Oli vähän kevyt. Ihan sama. Haluatko sä sen kympin tänne? Joo. No niin, alappa tehdään. En mä jaksa tänne. On vahva. No siinä on kuminauhat. No ei ne auta paljon. No auttaa ne aika. No vähän, mutta on ne polville ystävällisemmät. No on ne pohjoja saa. Polvivammaisia ollaan molemmat, niin. Tai sinä ainakin. Sitten lähtee. Leather covered dash. Pull up, make a splash. Many moons have passed. Don't mean to be brash. Nosta. Joo. NYT. Oliko raskas? Tuli raskas. Tuleeko sulle ponnistuspääsärky? Tulle. Jos tekee aivan heavy. Joo, vittu hei. Mulla on 3 mennyt housut tässä. No mitä? Tehdään full stackin. Ai On se vahava. on tää raskasta. Nyt mun on pakko kokeilla tuota.
Mitä? No mut sä et vasta tehnyt setiin. Vain. Tuo ei ollut noin hauska. Tääkö sä vielä? Tuun. Take the shot, take the shot, take the shot. I develop film, not feelings. Ooh, I develop film. Se oli ihan hyvä. Ne. Averke. Not feelings. Ooh, I develop film. Ai saana. Vielä ne pohkeet. Se on varattu. Me odotetaan ja tehdään.